Tee vielä 10 punnerrusta. Mä luulin, että me ollaan kavereita. Mä en ole sun kaveri. Mä olen sun personal trainer. Sä sanoit, että sä haluat seksikkään vartalon. Mä yritän auttaa sua, mutta se ei ole helppoa. Mä olen jo tarpeeksi seksikäs. Mä en halua olla liian seksikäs. Joo, ole varovainen. Pian sä tarvit myös henkivartijan, kun naiset fanittaa ja stalkkaa sua liikaa. Ai perhana. Tunnetko sä ketään henkivartijaa? En tunne, mutta mä voin hoitaa senkin homman. Kiitos. Sä olet huipputyyppi. Yksi parhaista. Max on treffeillä. Moi. Sä olet Tiina, eikö niin? Joo, sä olet Max, eikö vain? Miten menee elämä? Ihan hyvin, kiitos. Hauskaa, että on kevät. Joo, kevät on kivaa aikaa. On hauskaa tutkia luontoa mun lapsen kanssa. Mun lapsi rakastaa kaikkia ällöttäviä, limaisia matoja. Hän laittaa niitä välillä taskuun. Sulla on lapsi? Joo, mä olen yksinhuoltaja isä. Oho, onko äiti mukana kuvioissa? Eipä juurikaan. Hän on vankilassa. Oho, miten hän joutui vankilaan, jos saan kysyä? Hän yritti hakkeroida Suomen presidentin tietokonetta. Hänellä on vähän epätavallisia harrastuksia. Aika kova mimmi. Suomen presidenttikin on hätää kärsimässä. Joo, hänen kanssa ei kannata pelleillä. Mitäs sun lapsi tykkää leikkiä? Mä olen utelias, mitä nykynuoriso tykkää tehdä. Me leikitään legoilla. Tai en mä tiedä, mitä hän tykkää leikkiä. Mä tykkään rakentaa legoilla. Se on niin hauskaa. Hurmaavaa. Jos hän saisi päättää, niin hän pelaisi koko ajan Fortnitea. Vai mikä sen pelin nimi on? Fortnite? Joo, se kai oli. Mitäs varten sulla on ruusu kädessä? Aiotko sä antaa sen jollekin? Mikä ruusu? Ai niin joo. Mun piti antaa sulle ruusu. Tässä kaunis ruusu kauniille naiselle. Ruusu oli minulle. Haluatko nähdä kuvan mun lapsesta? Joo, mielelläni. Hän on tosi söpö. Miten sä kloonasit itsesi? Ja miksi? Maailmassa on miljardeja sua komeampia miehiä. Vähän ihmetyyppi toi Max. Mutta ruusut on mun heikkous. Sä olet mukava ihminen. Olisi kiva tavata uudestaan. Mielelläni. Saanko mä sun numeron? Joo, se on 041. Okei, mun pitää mennä. Toivottavasti nähdään taas. Joo, se olisi hauskaa. Moi moi. Moikka. Max auttaa naapuria. Terve naapuri. Voinko auttaa? Terve. Joo, kiitos. Sä voit viedä laatikoita mun kotiin. Mä asun tossa punaisessa talossa. Okei. Poliisi tulee. Voi, kytät tulee. Keksi joku tarina. Naapuri juoksee pois.
Mun on pakko keksiä jotain. Muuten mun naapuri suuttuu mulle. Hyvää iltaa. Laatikko näyttää painavalta. Tarvitsetko apua? Iltaa, ei kiitos. Mä pärjään yksin. Tää on hyvää liikuntaa. Saanko kysyä, että mitä noi laatikot sisältävät? Tota, se on pitkä tarina. Mä en halua tylsistyttää sua sillä. Mä tykkään tylsistä tarinoista. Mun työssä on yleensä tarpeeksi jännitystä. No, ongelma on se, että mä olen kalju. Mä kuulin, että liikunta voisi auttaa. Mutta on se niinkin, että juoksu on myös hyvää liikuntaa.